kuvaamassa Amanda. Ja täällä kuvataan siis, esitellään joululahjoja. Siis, tässä on ensimmäinen lahja, kun saan tällaisen pehmon. Tämä on poropehmo, siis tällainen. Täällä on. Tämä on tullut Korvatunturilta. No tämä on oikeasti pehmo. Sitten Harry Potter Tylypahkassa kirja. Tällainen. Ja semmoset usko tai älä kirja. Siis usko tai älä kirja. Kattokaa. Kato. Tämä on oikeesti siisti. Tällä on niin kuin tällaisia harvinaisia juttuja, kun tää on usko tai älä. Mutta tää on niin kuin se joululahjapehmo, minkä mä just ekana esittelin, niin se oli Quizmellow ja tää paita on Quizmellow paita. Niin kuin tällainen. Tää on pitkähihainen. Ja sit mulla olisi tällaiset villasukat. Tällaiset pikkumyy. Tällaiset. Tää on oikeeta elämää. Ja sit mulla olisi tällainen kynsistudio. Katsotaan. Tällainen. Mutta jos haluaa niitä kynsiä näihin kynsiin siis, niin sit pitää vedellä kiinnittää ne silleesti ja näin kun mä oon täällä. Tää on nyt aika tässä oli kaikki joululahjat.